Huomenta vaan. Ajattelin vapaapäivän kunniaksi lähteä käymään pikku retkellä tuossa, että olisi tarkoitus käydä semmonen 7-8 kilometrin lenkki tuossa ja tehdä vähän ruokkaa tuolla maastossa ja katsella, että mitä se luonto tarjoaa tänä aamuna. Elikkä lähdin käymään täällä Soodinvuoren ulkoilualueella tässä Iisalmen ja Soonjärven välissä. Ja täältä löytyy parkkipaikan kuppasta laavut ja puuliiteriä ja huussia ja semmoset löytyy. Ja tämmönen reitti olisi tarkoitus käydä, että nyt ollaan tuossa ja sitten se kiertää näin päin vastapäivään tuossa ja siinä on matkan varrella sitten noita tulentekopaikkoja, että tuossa on tuo Pajusalammen kota, se on hirveän nätti siisti kota ja sitten tuossa on suola tuommoinen, tai suolaajalla tämmönen laavu, siinä ei ole puuhuoltoa ainakaan aiemmin ollut, että semmonen reissu käyvä, se on 7 kilometriä, muistaakseni mitä on merkattu, mutta kyllä se lähemmäs sen 8 on aina mitä on trackerista sitten seurannut tuon lenkin jälkeen, että semmonen lähettää pyörähtämään. Tästä haarautuu tämä reitti. Me lähdetään tuonne päin ja sitten tuolta me tullaan myöhemmin takaisin, kunhan tuo lenkki viskattu. Mä itelle varmaan 6. tai 7. kerta, kun käyn kävelemässä tämän reitin. Tämä on niin mukava reitti jotenkin aina ja sitten sopiva ajomatkan päässä itselle. Kun on tuolta maalta lähtöisin, niin tekee mieli aina käydä sitten rauhoittumassa tuolla jossain tällä luonnossa. Poikessa tuolta kaupungin hälineestä. Hyvin merkatut reitit on noilla sinisillä värillä on merkattu tämä reitti. Ja tänne on muodostunut ihan selkeät polut ja sitten on nuolia jossakin kohin, minkä suuntaan pitää kääntyä. Ei oikein pysty eksymään täällä. Täällähän on jo pieniä mustika-alakuja. Korvasieniäkin näyttäisi olevan. En kehtaa niitä nyt paljon käsin ottaa tuossa, niin ei tule mitään ongelmia. Rupeaa tämä maasta olemaan vähän kuivempaa ja kivikkoisempaa tuossa. Ruvetaan nousemaan tuohon Soodinvuoren päälle. Siinä on vähän tietoa, että vuoren korkeus merenpinnasta 180 metriä ja keskiosa mustodiapaassia ja laidat graniittia. Ollut joskus Metsojen soidinalue. Siitä varmaan nimensä saanutkin tuo Soodinvuori.
Siinä olisi karsikkomänty. Mä oon semmonen, siihen kesäaikaan kun laitettu Iisalmen kirkolle noita vainajia Saarimäen ja Ison Lapinjärven ympäristöstä. Ja sitten tämän puun kohdalla on vaihdettu aina kantajia. Ja siihen jätetty aina sitten aina joku merkki tuohon puun kylkeen. Siinä on vielä 60-luvulla ollut näkyvissä niitä merkkejä, mutta ei ole ilmeisesti ennen. Kyllä se ihmepaikoista joutuu toki mänty kasvamaan, kun keskeltä kiveä kasvaa. Siinä on jänikset käynyt heiniä syömään. Pakko joka kerta ottaa vettä tästä lähteessä. On niin hyvää raikasta vettä. Monta kupillista aina kulukissa ja juot. Siinä on hirville jätetty nuolukivi. Saavat käydä siitä suolaa vähän nuoleskelemassa. Nyt lakkaat mä reitin ehdottomasti haastavin nousut ja siinä on tuommoista jyrkkä rinne ja sitten on vielä kiviikko. Hengästyy kyllä aina kun tuon kiippää ylös. Tässä olisi yksi tulipaikka tässä kallion päällä, mutta en jäänyt tähän. En tajua muutenkaan tänään tehdä tuli joku pyörätetään trangialla ruuat tällä kertaa. Mukavan näköistä tuo porojäkäällä, kun kallion pinnat ihan valkeina täällä ympärissä. On täällä kyllä paljon luonnon ääniä saanut kuulla tänä aamuna, että tuolla käki on kukkunut melkein koko matkan ja pyyvi helteli äsken tuolla metässä ja sitten on niitä pikkulintuja ääniä. Jossain vaiheessa tikka hakkasi jotakin kelon kylykkiä sille. Monenlaista luonnon ääntä kyllä. Nyt jos me tultiin tähän Kintturin koskelle. No, ihan mukava vesijossus tässä matkalla ja siitäpä meillä ennen sitten pitkästi pitäisi olla siihen
siihen kodalle. Siinä minä ajattelin vähän kokkailla ruokkaa. Ruppaa vähän nälkä olemaan, kun en syönyt kotona mitään aamupalaa. Kahvikupposen hörppäsi ja lähdin ajelemaan. Tänne ajattelin kokkailla semmoista. Mulla on tuossa vähän voita. Sitten on tuota valkosipulia, munia ja makkaraa. Niin niitä jos paistelis vähän tuossa pannulla, niin siitähän tulisi aika hyvä eväs. Siitäpä se valmistuu. Saattaa aika hyvä ruoka tulla. Piti tämmönen haarukka kautta paastillasta viritys tehdä tuossa matkalla, kun lähdin sen verran huolimattomasti kotoa, että jää minun lusikkaharukka sinne. Onnistuu se näinkin. Tulipa hyvä. Tämä on nyt vaikka retki, etkä makkarapannu. Tosi hyvälle maistuu kyllä. Kävelyjen jälkeen. Nyt syyvä ja sitten minä näytän teille tuon kodan. Ja sitten minä lähden jatkamaan matkaa kotiin kohti. Piti modata tuosta minun haarukasta ja folion palasta niin tämmönen lusikka. Hankala oli tuolla lapioiden kananmunan palat tuolla minun haarukalla. Kyllä toimii. Sitten vielä pikkuinen tiskausvinkki tähän
mulla ei nyt mitään pesuaineita eikä pesusieniä ollut, niin kiehottaa pikkusen tässä pannulla vettä ja sitten kuusen oksalla lähtee hyvin nämä. Tämä on sitten levetty maasta, että ei oo revitty elävästä puusta. Ei oo maan omistajan luppaa semmoista. Tämmönen pikku vinkki. Ja hetkeä myöhemmin siitähän tuli aika puhas. Viimeistelin tuntui vielä talouspaperilla. Mutta näin sopi astiat puhtaaksi tällä retkiolosuhteessa, niin ei tarvitse työntää niitä lika-asia tonne reppuun takaisin. Mutta joo, nytpäs minä näytän teille sen tuon kodan ja mitä kaikkea muuta tässä on. Siinä on Pajusenlamme kotaa. Sitä alueesta vasta tuo ulkojoukko. Sillä on pitää Luontosavo nimistä paikkaa tässä lähettyvillä. Käykään siihenkin tutustumassa netissä. Tämmönen. Kyllä niin pimmet, että ei erottu sitä kameralla mitään, mutta tosi siistiä fiksu kota, niin se on mukava istuskelee mukavalla paikalla. Sitten täältä löytyy tämä pöytäryhmä, mikä on uusittu aika hiljattain. Se oli aiemmin huonossa kunnossa. Siinä äsken kokkailtiin ja ruokkailtiin. Sitten meillä on tuolla on huussi. Sekin oli tosi siisti. Ja sitten puuliiteri. Sillä oli puita mukavasti. On kyllä huolehdittu kaikki kuntoon. Ja sitten on vielä tämmönen ulkotulipaikka. Se on hyvällä ilmalla kiva istua tuossa. Avautuu näkymät tuohon Pajusenlammelle. Mä on kyllä kivaa paikka. Saa olla rauhassa täällä. Tuosta reppumatkaa ja sitten lähtee jatkamaan reittiä. Se olisi tämmönen nähtävyys kuin Pirunpelto. Seuraa semmonen tietoisku nyt. Tässä on tämmönen kivimuodostelma. Tässä on ollut joskus muinoin ranta ja se vesi on vellonut nämä kivet ja sitten on vesi joskus sitä vettäytynyt ja nämä kivet on jäänyt siihen paikalle. Semmonen on Pirunpelto näin lyhykäisyydessä. Uskallattekohan tällä kävellä, onko tällä käärmeitä? Ehkä minä lähden tänne kuitenkin.
vettä välillä. Oli aika raskas nousu tuo. Noustiin nyt uudestaan tähän Soodinvuoren päälle, mutta ollaan tavallaan toisella puolella. Tää on täälläkin ihan mukavaa maisema. Täällä tietysti tulee tuo puusto vaan eteen tällä puolella, että ei niin hyvin näe. Nyt tullaan tähän Soodin suolle ja mä oon 60-luvulla on kuivattu tämä suo, niin ennen sitä on ollut hyvä tuo lakka- ja karpalaussuo. On mukavia nämä pitkospuupätkät ja nämä suoalueet. Mä tykkään näistä ihan älyttömästi. Tosi kivoja. Kivan näköisiä. Tuolla Volokin polulla siellä on pitkiä niitä suopätkiä. Siitä reitistä tykkäsin ihan älyttömästi. Varmaan tänä vuonna käydään sielläkin. Näette sitten siitä videopätkää. Nämä on kivoja. Tässä joku kapulasilta. Minä olen aina miettinyt tässä tällä reitillä ollessa, eikä ole vieläkään tullut oikein selväksi, että mikä se tällä reitillä niinku on. Että no, pitää nyt miettiä tarkemmin tässä kulkiessa, että mikä se voisi olla. Sitten tullaan tähän Keskisuolle. Se lukee, että on ollut aikanaan saari tämäkin paikka. Kaikki kuivattu silloin 60-luvulla. Tässä on tämmönen laavu ja tulipaikka ja tässä ei ole puuhuoltoa tällä laavulla. Joskus käyttiin tuo velipojan kanssa, että sillä oli tuolla Pajusella, meillä oli niin paljon porukkaa, että tultiin sitten tähän. No, eihän tässä ollut puita. Tuolla on niin paljon katkennutta oksaa, eri suojaa, käpyä ja vaikka mitään, niin niistä tehtiin silloin tulet ja kylläpä sitä niillekin makkarat paasteli. Joo, täällä on useampia tulipaikkoja on täällä ja tuolla on matkan varrellakin niin jotain kivikehiä. Niiden kanssa tietysti olla vähän varuilla, että se ei siitä pääse se tuli sitten leviämään.
Vaikka kuivaa ympäristö oli tehty nekin kivikehät siinä. Aina varuilla olla ja sitten katsoa tuolta. Tietysti aina ennen reissua niin ilmatieteen laitoksen sivuilta nuo Suomessa olevat metsäpalovarautukset. Niin tietää sitten saako avotulia tehdä ollenkaan. Sitä ei paljon erikseen kerrota, vaan se pitää itse käydä kahtamassa. Siitä taas välipalaksi ketun leipä, eli käenkaali. Se kyllä jää ihan mysteeriksi, että mikä se kapula siltä on niinku aina ennenkin, kun ei se nyt tämäkään ole. Tämä ei ole mikään 1900-luvulla tehty. Tuskin sillä on ollut tuommoisia kylöstettyjä puita. Kyllä ihan mysteeriksi, että mikä se on se kapula siltä. Onko se siinä suolla vai onko se niinku tulossa täällä äissäpäin, että toivottavasti kyllä minun selvittää, että missä kohdissa olevinnään. Tuossa on kyllä aina yhtä mukava yllätys tuo hämähäkin seetti naammaan, kun lävähtää tuolla kävellessä. Täällä on toinen, tai itse kolmas lähe, minä en sitä yhtä käynytkään kahtamassa. Se oli siinä pikkusen ennen sitä Pajusalmen Kottaaslussa yksi lähe. En oo täällä juonut vesiä muista kuin siitä missä join tuossa aiemmin videolla. Täällä on yksi lähe. Ihan kirkkaan näköisesti se on siinäkin. Vähän kun roskia ottais pinnasta, niin ihan varmasti hyppää. Joo, eipä tästä enää hirveästi ottuneen lähtöpisteelle. Silloinpa se on taas kerran reissu heitetty. Joo, sepä olisi reitti kävelty ja mukava reitti oli niin kuin aina ennenkin. Kiitoksia tuossa kun katsotte videon ja katsotaan mitä sitä nyt piti silloin aiemmalla videolla sanoa, että seuraava reissu on sitten se Tiilikärven kansallispuisto, mutta näitä aina tulee näitä pääpisteitä, pitää lähteä välillä käymään myös reissussa. Ja käykkähän painamassa sitä peukalon kuvaa ja sitten tilatkaa kanava ja ketkä ette ole vielä tilannut. Ja sitten tuossa yhden ihmisen kanssa tuli puhetta siitä, että kun ei ole tullut ilmoitusta uudesta videosta, niin en ole ihan 100 varma, mutta siinä taitaa olla semmoinen kellonkuva sinne jossain kohti kanavalla, niin sitä kun painaa, niin siitä saa niinku ilmoitukset käyttää, aina kun tulee uusi video. Ja mitähän sitä muuta. Niin, kävin laittamassa tuon Instagramin tilin kanssa pystyyn. Sinne voisin kanssa nakata aina päivityksen, kunhan tulee uutta videoa katsottaviin. Ja kaikennäköistä sinne. Ja eipä siinä. Ensi videon parri ja Kiitos ja hei. Ai niin, se Instagramin tili löytyy siis samalla nimellä kuin tämäkin kanava, että se on Retki Jatka, mutta kirjoittaa Keretki Jätkä, niin se löytyy siitä. Ei sano Instagramin niitä
äätä ja öötä ja tuommoisia suomalaisia kirjaimia laitettu. Sieltä löytyy. Noniin, nyt kiitos, hei.